Moi, mä oon Harri Puro ja raportoin täältä Turun Kärsämäestä. Mulla on täällä työhuone, johon me vastikään muutin. En siis asumaan, vaan työskentelemään. Ja me valmistun tänä keväänä Turun taideakatemiasta. Ja tää koronatilanne nyt joudutti tätä minun työhuoneen hommaamista ja tänne siirtymistä hieman, mutta se ei oikeastaan haittaa mitään, koska taas on joka tapauksessa edessä tässä lähiaikoina. Ja samasta syystä mulla on myöskin ollut nyt reilu kuukauden tauko maalaamisesta, mikä on jo aika harvinaista. Mutta siinäkin on ollut omat hyvät puolensa toki sille, että on ollut aikaa funtsia sitä, että mitä haluaa tai mihin suuntaan haluaa taidetta kehittää, mihin suuntaan haluaa mennä. Ja tässä onkin ollut kyllä semmoinen tietty raikkauden, oma raikkauden tuntuus taas käynnistellä uudestaan. Ja no toki sekin, että on tämä uusi työhuone ja että opinnot alkaa olemaan pulkassa. Mutta sitten myöskin tämä koronatilanne toki vaikuttaa, että kun maailma on hiljentänyt tahtia niin paljon ympärillä, niin se luo semmoisen oma henkeensä ja oma fiiliksensä. Mä oon siis maalari ja mä oon viime vuosina tehnyt figuratiivisia maalauksia. Mut mulla on nyt alkanut viime aikoina ehkä enemmän kiinnostaa myöskin abstraktitaide. Ei ehkä niin, että minun maalaukset olisi välttämättä menossa ihan abstraktiin suuntaan, mutta että se abstrakti elementti tulee olemaan varmaan niin suuremmassa osassa näissä minun uusissa teoksissa. Ja no, minä olen kiinnostunut oikeastaan aina noista niin kuin 50-luvun New Yorkin koulukunnasta, eli näistä abstraktin expressionismin edustajista, niiden töistä, kuten Willem de Kooninista ja kumppaneista. Joten tämmöistä varmaan vaikuttaa toki se, ja muutenkin, että millä itseään ruokkii, että me näkisin, että myöskin niin kuin musiikki, elokuvat, kirjat, kaikki tämmöinen vaikuttaa minun tekemisiä aika paljon. Et esimerkiksi viime vuosina me olemme kasvavan kiinnostunut jazz-musiikista ja etenkin tämmöisestä pitkälti improvisoidusta kamasta. Et sillä on varmasti myöskin oma vaikutuksensa näihin valmistuviin teoksiin. Me käytän kuvaa edelleen, referenssikuvaa niin kuin teoksen pohjalla. Ja ne kuvat oikeastaan valikoituu ihan sen perusteella, että missä me näemme sellaista maalauksellista potentiaalia. Jotain niin kuin, että se voi olla joku tietty asetelma tai joku, että siinä on joku sellainen tunnelataus tai tilanne siinä kuvassa, mikä kiinnostaa minua. Ja se on ehkä se niin kuin kuvan rooli muuttunut nyt hieman, että mulla ei ehkä niinkään kiinnosta tehdä mitään sitä jäljentää tai tehdä mitään representaatiota. Että enemmänkin toivoisin, että se maalaaminen ei olisi niin kuin hiilipiirustuksen värittämistä, vaan että se olisi ihan oma polkunsa. Ja semmoinen niin kuin intuitio luottaminen, intuitiota seuraaminen, niin se on kiinnostanut minua viime aikoina. Ja se on aika semmoinen keskeinen piirre näissä minun uusissa teoksissa. Aiheitaan mulla on, mä oon kiinnostunut aika tämmöistä yleisinhimillisistä aiheista, että ja niin kuin ihmisyyteen liittyvistä ristiriidoista ja sen sellaisesta. Että no näitä uusimpia teoksia voisi ehkä laittaa semmoisten sanojen alle kuin vaikkapa tarve, himo, halu tai tämmöisiä.
Ja joo, näyttely hommista sen verran. Nyt toki valmistuvien näyttely peruutu, kuten kaikki muukin tänä keväänä. Tai se peruutu semmoisena, mitä se oli tarkoitus järjestää, mutta nyt korvaavaksi tulee Galleria Titanic Riensi apuun. Ja meillä tulee siis, meillä valmistuvilla me saadaan näitä teoksia, mulla esimerkiksi tulee tää takana oleva maalaus Titanickiin, joka toimii niin kuin ikkunagalleria. Mulle tulee tuo tämän kuun lopussa noin viikoksen roikkumaan sen. Että se hoituu sillain se homma. Ja sitten on seuraava juttu on ensi tammikuussa Makasiini Contemporary päätila, mikä on kyllä kiinnostavaa ja sitä me odotan kyllä kovasti. Että se Makasiini, se päätila, niin se on minusta erinomainen niin kuin maalaustaiteen esittämiseen. Että se on valoisa, iso, sillä on paljon valkoista seinää. Niin silleen. Se on kyllä semmoinen juttu, mitä odottaa. Siihen on toki vielä aikaa, mutta ihan hyvä näin. Mutta pikkuhiljaa sitten sitä kohti lähdetään menemään. Mutta tällaisia ajatuksia ja jutskia. Kiitti, moi!